Mä oon Minna Liminka, Descomin henkilöstöjohtaja. Descom on markkinointi- ja teknologiayritys ja meillä on 230 asiantuntijaa 4 eri paikkakunnalla Suomessa. Ja sitten meillä on 2 tytäryhtiöä Ruotsissa ja Puolassa. No, Mikkohan soitti mulle jo pari vuotta aikaisemmin ja silloin mä sanoin, että no ei todellakaan tällaista tilata, että jos mä alan puhua meidän asiantuntijoille, miehille siis, jotain mielenjohtamisesta ja itsensä johtamisesta, niin sitten ne kysyy, että no ruvetaanko seuraavaksi halaamaan puita. Päätin sillä tavalla. Mutta sitten Mikko tuli meille vähän toisesta ovesta ja lähti semmoista mentorointiporukkaa valmentaa. Ja sieltä sitten yksi mies tuli mulle sanomaan, että tiedätkö Minna, että tämä on tosi kova juttu, että tämä kannattaisi nyt antaa koko meidän henkilöstölle tämä valmennus. Joo, me perustettiin 2 valmennusryhmää ja sinne sai kuka tahansa ilmoittautua ja sinne tulikin ihan erityyppisistä rooleista eri puolilta taloa ihmisiä ja olin ihan yllättynyt siitä, että miten tosissaan ihmiset otti tämän ja miten lähtivät harjoittelemaan. Ja mä luulen, että he pysähtyivät miettimään niitä omia työnteon tapoja ja sitä, että miten se pysähtyminen arjen keskellä vaikuttaa siihen työtehoon ja ehkä vähän pohtimaan sitä omaa olemista siellä työssä ja muutenkin. Että kyllä vähän alussa ollaan vielä, että tämä matka jatkuu, mutta nyt on jo selvästi huomannut, että edistystä ajattelussa on tapahtunut. No mä itse en ollut varmaan ihan mallioppilas, koska tuossa kiireisen työelämän keskellä ei sitten kerkeä aina ihan niin hirveästi harjoitella. Ja tämä kuitenkin vaatii sitä harjoittelua. Että se on vähän sama, että mä menisin kuntosalille lukemaan vaan niitä naistenlehtiä. Että jos mä haluan saada tuloksia aikaiseksi, mun täytyy sitten tehdäkin siellä jotain. Niin tässä on ihan sama, että en ehtinyt ihan paneutua niin paljon, mutta kyllä huomasin jo sen, että se sellainen, että pystyy jäsentelemään ajatuksia paremmin, kun vähän pysähtyi siellä arjessa. No mä sain enemmän kuin mä tilasin, koska tämähän tapahtui sitten tosi nopeasti, kun sen päätöksen tein, että nyt nämä ryhmät perustetaan. Että me aika avoimin mielin varmaan kaikki lähdettiin siihen mukaan, mutta kyllä ihan ehdottomasti sain enemmän. Että me rakennetaan itseohjautuvaa organisaatioa ja sehän lähtee kuitenkin jokaisesta yksilöstä ja yksilöiden valmiuksista olla itseohjautuvia, niin kyllä tämä ihan selvästi nyt tukee sitä ja jatketaan ehdottomasti. Joo, tässä työpajassa oli se erityistä, että tässä lähdettiin heti tekemään niitä harjoituksia. Että se ei ollut mikään semmoinen teoreettinen lista, että nämä asiat kun nyt omaksut, niin sinusta tulee parempi ihminen, vaan se, että lähdettiin semmoisia hyvin simppeleitä, tehokkaita harjoituksia tekemään. Että se oli semmoista konkreettista ja mukavaa.